Hyvät kuulijat, olemme Heinäsaaressa jonkinlaisella rastiradalla, jossa leiriläiset saavat omin sanoin pukea sanoiksi uskon perusasioita. Lisäksi he saavat askarrella ja käyttää erilaisia luovia taitoja. Katsotaan, mitä he saavat näillä rasteilla aikaan. Haluatko sanoa äitille jotain? Onko sulla ikävä äiti? Ei. Eikö oo? On. On. Kiitos napakoruista. Oot sä vähän äitin tyttö? Mä en enemmän iskän tyttö, mutta äiti on kiva, koska se lähetti mun napakorut. Krista on mammari. Krista on niin mammari. Hiljaa. Mamman tyttö. En oo. Mamman tyttö. En oo. On me silloin, kun mä tarviin jotain. Vähän ehkä. On me silloin, jos mä tarviin jotain. Sä tulee hirveen materiaalista, Krista. Sä vaan hyödynnät sun vanhempias. Kai sä Riia oot kuitenkin semmonen kiltti tyttö, että sä teet mitä äiti. Simo on jotain terveisiä, mitä haluat lähettää kotiin? Ei ole. Eikö oo? Ei ole. Toivon, että äiti olisi tehnyt hyvää ruokaa, kun menen kotiin. Mitäs ruokaa sinä haluaisit syödä? No enpä tiedä. Varmaan jotain todella maukasta. Mitäs täällä Rastilavella tehdään? Täällä tehdään sarjakuvia, missä Jumala rakastaa maailmaa. Tässä sarjakuvassa Jumala on kuvattu tällaisena isäaurinkoisena. Nyt zoomaan vahingossa nenään. Ei vaan omaan nenään. Tein tuolle Spuikille tästä vetosolmun, niin hän voi vetää itsensä kiikkuun tähän malliin. Minä toin narun ja Lauri tekee solmun. Tämä toimii myös hätätilanteessa kravattina oikein mainiosti. Etsi Spuikki. Missä on Spuikki? Spuikki kurkkaa täältä Venlan haaren välistä. Kukkuu! Nautin tästä. Ja täällä on tatuointistudio. Tatuointikone rullaa. Ja inkkiä jää ihoon. Miehestä huomataan, että mies on varsin itse oppinut. Hänellä löytyy omaa taustaa. Tässä on Taavi. No niin, mitäs Taaville kuuluu? Miten sulle Eri on mennyt? Paljon asiaa. No. Sä voit kertoa. Alkaa vähän kipeä, kun mä jaksin nokkospuskoa. Voi harmi. Tosi kurjaa. No voi että. Mitäs Tatu? Mulla on mennyt tälleen koko tää rituaali aika. Paitsi et ehkä ei kaikkien isosten mielestä, mutta omasta mielestä tälleen. Miten raamaa? Hyvä. STFs. Hyvä juttu. Mulla loppui tupakat jo 3 päivää sitten. Mulla on mun onneksi kanjakista kuivumassa täällä. No niin. Kaikki on ollut tosi Eviniä. Erittäin Eviniä ja ne kertoo Evinin asiat Evinisti.